Indonesiassa on enemmän kotiapulaisia kuin missään muualla maailmassa. Heidän varassaan on miljoonien perheiden arki, ja he mahdollistavat työllään isäntäperheilleen mahdollisuuden käydä töissä kodin ulkopuolella. Kotiapulaiset pyörittävät Indonesiaa omalta pieneltä paikaltaan ilman mitään oikeusturvaa tai lakien suomaa turvaa. Usein ilman ihmisoikeuksia, ilman kunnioitusta tai arvostusta. Nuorten maalaistyttöjen arki kotiapulaisena kaupungeissa on armottoman kovaa elämää ja jopa hengenvaarallista. Lita Angraini on yksi tunnetuimmista Indonesian kotiapulaisten ja naisten oikeuksista taistelevista aktivisteista. Hän on yksi kansainvälisen kotitaloustyöntekijöiden liiton perustajajäsenistä. Indonesiassa hän on hyvin tunnettu hahmo kotiapulaisten asioiden järjestelmällisessä parantamisessa. Ja secara personal itu dari hati dan saya merasakan bahwa saya diajarkan untuk memberikan apa yang terbaik, apa yang saya cintai untuk membuat apa sesuatu yang kita citakan adil itu bisa terjadi. Ya, saya memperjuangkan keadilan itu sebagaimana itu ajaran dari nenek saya, keluarga saya, dan juga apa yang saya dapatkan dari kenyataan sehari-hari dan apa dari berbagai ajaran yang saya pelajari dari berbagai hal, dari buku, dari tokoh-tokoh, dari pengalaman yang lain. Kotiapulaiset toimivat Kaakkois-Aasian suurimman talouden näkymättömänä selkärankana. Samalla heidän oma koulupolkunsa katkeaa, eivätkä he pääse tästä työstä koskaan eroon. He eivät saa kerättyä elämänsä aikana mitään säästöjä tai vanhuuden turvaa. Kun perheellä ei ole varaa lasten koulunkäyntiin, on nuorten tyttöjen ainut vaihtoehto lähteä kotiapulaiseksi. Tämä määrittelee heidän koko loppuelämänsä suunnan. Karena saya tidak bisa diam. Saya nangis ketika melihat pengalaman saya seorang PRT anak kecil bekerja di rumah teman saya dan bagaimana dia seusia saya dia bekerja di bawah eksploitasi. Dan begitu tertekan, dan saya menyesal kenapa saya tidak bisa melakukan sesuatu saat itu untuk dia. Ya, dia inspirasi saya. Ya, dia menggerakkan hati saya dengan pesan-pesan dari ajaran dari nenek dan keluarga dari saya. Tapi saya akan mengatakan bahwa kita akan bersama untuk merubah dunia walaupun itu bukan hal yang mudah dan perlu jalan, perlu perjuangan yang kuat bersama. Ya, seperti kita bisa kita lihat, seandainya saya bertemu sana, saya akan menunjukkan. Seperti kita lihat, dulu kita tidak bisa bersuara, sekarang kita bisa bersuara, kita punya serikat, kita bisa menyuarakan, kita bisa bertemu dengan wakil rakyat, kita bisa bertemu dengan pemerintah, dan kita bisa menuntut apa yang seharusnya menjadi hak kita. Lita on työskennellyt yli 30 vuoden ajan kotiapulaisten parissa. Hän on perustanut järjestöjä ja ammattiliittoja sekä luonut heille koulutusohjelmia. Hän on toiminnallaan lisännyt indonesialaisten tietoisuutta kotiapulaisten kohtaamista epäkohdista, ajanut heidän oikeuksiaan ja edistänyt kotiapulaisten oloja koskevien lakien voimaantuloa. Ya, kami harus terus melakukan advokasi, berkampanye, membuat orang sadar bahwa ini perbudakan yang nggak bisa ditolerir. Ini perbudakan dan itu memalukan. Kalau kita manusia, maka kita harus memanusiakan orang lain. Kalau kita tidak memanusiakan lain, berarti kita bukan manusia.